Moi. Muutama sana palkkatuella työllistämisestä. Jos sä haluat yritykseen työntekijän, joka samaan aikaan tuo osan palkastaan mukanaan, niin tämä voi olla vaihtoehto sun yritykselle. Jos sä suunnittelet sellaisen työntekijän palkkaamista, johon sulla ei ole oikein sellaista sopivaa tekijää ja sä löydät sellaisen henkilön, joka lähestulkoon vastaa sun odotuksia, niin tämä palkkatuki voi olla hyvä vaihtoehto siinä kokeilla, että miten ne taidot kehittyy sen palkkatukijakson aikana tai sitten, että minkälaista tukea tämä henkilö mahdollisesti tarvii, että hän sitten saisi vakituisemman työpaikan. Tai sitten voi olla, että sä haluat tarjota työttömänä olevalle mahdollisuuden lisätä osaamista. Palkkatuki on siis taloudellinen tuki, jonka TE-toimisto tai kuntakokeilu myöntää. Ja se voidaan myöntää työnantajalle työttömän työnhakijan palkkaan. Sen palkkatuen kesto ja määrä riippuu työnhakijan tilanteesta. Se maksetaan työnantajalle, mutta tuen myöntäminen lähtee aina siitä työnhakijan tilanteesta. Ja tästä työstä, palkkatukityöstä maksetaan ihan normaalia palkkaa, mitä muutkin samassa työtehtävässä työskentelevät saa. Palkkatukea voi saada yritykset, yhteisöt, kunnat, kuntayhtymät ja myös kotitaloudet. Sitä ei voida myöntää sellaiselle työnantajalle, jolla on esimerkiksi verotuksellisia ongelmia tai palkanmaksua ei ole voitu hoitaa hyvin. Myös jos työsuhde on alkanut jo ennen tätä päätöstä tuen myöntämistä, niin silloin tätä palkkatukea ei voi saada, paitsi sitten jos tehdään toinen jakso ensimmäisen jakson perään, niin siinä tapauksessa se kuitenkin on mahdollista. Pelkkään myyntiprovisioon ilman pohjapalkkaa perustuvat työsuhteet ei voi saada palkkatukea. Ja tämä palkkatuki ei saa vääristää kilpailua, eikä se saa millään tavalla heikentää muiden työntekijöiden asemaa. Nyt kun on kuntakokeilu, se jatkuu tuonne kesään 2023 asti, niin tämä pikkasen mutkistaa sitä, että nyt täytyy aina selvittää, että onko se sun työntekijä, onko hän TE-toimiston asiakas vai onko hän kuntakokeilun asiakas. Ja tavallisesti tämä asiakas tietää sen itse, jolloin silloin se palkkatukihakemus pitää osoittaa oikeaan paikkaan. Palkkatukea haetaan sieltä oma-asiointipalvelusta ja TE-toimistossa tarkistetaan sen palkkatuen myöntämisehdot. Pelkkä palkkatukikortti ei riitä, vaan työnantajan tosiaan täytyy sitten täyttää se hakemus ennen sitten päätöksiä. Sä voit tuolla yrityksen ja työnantajan oma-asiointipalvelussa seurata, miten se hakemus etenee. Ja myönteinen palkkatukipäätös pitää saada ennen kuin se työntekijä aloittaa tässä työssä. Sähköinen hakemus on suositeltava ja helppo, nopea, vaivaton käyttää. Jos sähköisen asioinnin kanssa on ongelmia, niin Yritys Suomi puhelinpalvelu auttaa. Myös paperisia hakemuksia voi tehdä, mutta siinä on aina oma vaivansa toimittaa hakemuslomakkeet ja muut tarvittavat paperit sitten TE-toimistoon tai kuntakokeilukuntaan. Jos
halutaan jatkaa palkkatuettua työtä ensimmäisen jakson jälkeen, niin se hakemus täytyy tehdä ennen kuin se ensimmäinen jakso päättyy. Työsuhde voi alkaa vasta, kun TE-toimisto tai kuntakokeilu on myöntänyt sen palkkatuen myös jatkohakemustapauksessa. Ja tietenkin maksatus on tärkeä osa palkkatuettua työtä. Se maksatus haetaan KEHA-keskuksesta ja siihen on aina aikaa 2 kuukautta maksatusjakson jälkeen. Maksatusta haetaan 1, 2 tai 3 kuukauden jaksoissa ja se mikä sopimukseen on kirjattu, niin se jaksotus on voimassa koko palkkatuetun jakson ajan. Se kuukausi voi olla ihan normaali kalenterikuukausi tai joku muu kuukauden pituinen ajanjakso. Ja sitten jos se tukijakso alkaa tai päättyy kesken kuukauden, niin silloin voi olla se ensimmäinen ja viimeinen jakso voi olla vähän määrättyä lyhyempiä. Sinne maksatushakemukseen täytyy liittää kopio työsopimuksesta tai jos on kyseessä oppisopimus, sitten oppisopimuksesta. Ja tässä näkyy vielä tämä sähköinen maksatushakemus. Sitä haetaan yrityksen ja työnantajan oma-asiointipalvelussa siis, ja sitten sen ensimmäisen maksatushakemuksen mukana täytyy lähettää se varsinainen sopimus, ja sen voi myöskin toimittaa oma-asiointipalvelun kautta. Jos tulee jotain lisätietoja tai täydennyspyyntöjä, niin sun täytyisi itse seurata siellä oma-asiointipalvelussa. Paperinen maksatushakemus on mahdollinen edelleen. Palkkatukea ei voi maksaa, jos työnantaja ei noudata sen tukipäätöksen ehtoja tai sitten selviää joku ongelma siellä, että palkkatuen myöntämisen edellytykset ei ole täyttyneet tai sitä on myönnetty virheellisesti. Kesto ja määrä sovitaan tapauskohtaisesti. TE-toimisto tai kuntakokeilukunta päättää sen. Ja palkkatuki voi olla enintään 30, 40 tai 50% palkkauskustannuksista ja enimmäismäärä on 1 400 € kuukaudessa. Jos työnantaja saa jotain muuta tukea, niin niiden yhteismäärä voi olla enintään sen palkkauskustannusten suuruinen. Ja on erilaisia kriteerejä, jotka vaikuttaa siihen, että kuinka iso se palkkatuki on. Tässä on esimerkkejä. Eli jos työttömyys on kestänyt alle vuoden, niin sitten se voi olla enintään 30% palkasta. Ja se jakso voi olla enintään 6 kuukautta. Ja sitten täällä näkyy muita vaihtoehtoja myös. Ja tässä ei ole kaikki, nämä on esimerkkejä. Yhdistykset, niin tässä on erilaisia yrityksiä, että on yhdistykset, säätiöt, rekisteröidyt uskonnolliset yhdyskunnat, niillä on vähän erilaiset kriteerit. Ja katsotaan vaikka myös sosiaaliset yritykset voi saada, mutta esimerkiksi kuntien järjestämä velvoitetyö, niin siellä palkkatuen määrä on korkeintaan 50% ja jakso enintään 6 kuukautta. Mutta sun täytyy katsoa, mikä tapaus koskee sun yritystä. Oppisopimuskoulutuksessa on kaikki vaihtoehdot prosenttimääristä, että se riippuu ihan tapauksesta ja palkkatuettu jakso on maksimissaan vuoden, mutta se voi olla koko sen koulutuksen ajan kestävää, että sitten sovitaan vaan uusia jaksoja.
Jos tälle palkkatukityötä hakevalle henkilölle on myönnetty palkkatukikortti, niin silloin sä voit olla varma siitä, että TE-toimiston tai kuntakokeilun kanssa on sovittu siitä, että tämä henkilö on oikeutettu palkkatukityöhön, ja silloin sä myös näet siitä palkkatukikortista, että kumpi taho on se, joka sitten tekee sopimuksen ja mihin sä lähetät maksatushakemukset. Palkkatukea voidaan myöntää myös ilman palkkatukikorttia, mutta se ehkä helpottaa sitä sopimista, kun sä näet ihan heti, että se kortti on olemassa. Ja sinne palkkatukikorttiin kirjataan se oikea viranomainen siis. Toivottavasti tässä oli tiivistetysti näitä tietoja. Tuolla kun kävin tutkimassa TE-toimiston sivuilla, niin siellä oli valtava määrä tietoa ja vähän ehkä päällekkäistäkin, niin yritin hieman tätä tietopaljoutta sieltä lyhentää, mutta sieltä löytyy vielä paljon lisää. Toivottavasti tämä on hyvä vaihtoehto sulle. Moi moi!